Hei kaikille katsojille. Ihan ensimmäiseksi kiitos kun harkitset Ask Maeveä sinun opiskelutyökaluksi. Mun nimi on Anton ja tänään mä jaan sulle vinkkejä, miten voit aloittaa meidän Ask Maeve-työkalun käyttämisen. Meidän tavoitteena on auttaa 10 miljoonaa opiskelijaa parantamaan heidän arvosanoja vuoteen 2027 mennessä. Tällä videolla mä näytän sulle, miten käyttää Ask Maeveä ja miten se voi auttaa sua opiskelemaan tehokkaammin ja suoriutumaan paremmin sun kokeissa. Eli kun sä kirjaudut sisään, tässä on sun kotisivu. Täällä sä näet välittömästi sun kaikki kurssit ja sun tulevat kokeet. Esimerkiksi mähän näen tästä, että mulla on matematiikan koe tulossa 15 päivän päästä. Sen sijaan, että sä tarkistaisit kalenterin tai muistiinpanot, kaikki on jo järjestetty sulle kätevästi yhteen paikkaan. Aloittaaksemme lisätään tästä kurssimateriaalia. Mä aloitan lisäämällä tiedoston, tässä tapauksessa DNA-tiedosto mun bioteknologian kurssille. Täältä sä voit valita tiivistelmän kielen. Valitaan tämä suomeksi ja sitten painetaan jatka. Voin lisätä tämän tiivistelmän olemassa olevalle kurssille tai sitten mä voin tehdä kokonaan uuden kurssin. Luodaan tätä varten uusi kurssi ja nimetään se Bioteknologia 108. Noin. Koe mulla on toukokuun 7. päivä. Nyt mä klikkaan Aloita käsittely ja siinä menee noin 30 sekuntia, kunnes mun tiivistelmä on valmis. Eli mä palaan tähän pienen hetken jälkeen. Kun tiedosto on latautunut, ensimmäisenä sä näet tän. Aloitetaan täältä sanastosta. Ask Maeve automaattisesti poimii avaintermit ja määritelmät, niin sä voit kätevästi opiskella ne suoraan. Sitten siirrytään pääyhteenvetoon. Kaikki on järjestelty tähän aiheiden mukaan. Jos esimerkiksi sun opettaja sanoo, että jotkut osat kurssista ei ole tärkeitä, ne on kätevä poistaa lennossa. Voit myös korostaa tärkeitä osioita tästä keltaisella painamalla täältä, tai voit esimerkiksi vaihtaa tekstin fonttikokoa täältä. Luennolla ollessa on siis kätevä ottaa muistiinpanoja samalla kun sä kuuntelet. Täältä klikatessa voit ladata kaiken PDF-muodossa. Tämä on kätevää, jos sä haluat vaikka tulostaa tämän tiivistelmän ja kerrata matkalla kokeeseen. Kun avaamme PDF-tiedoston, se näyttää tältä. Eli täällä on tämä päätiivistelmä ja toinen osa on tätä sanastoa. Samaan tiivistelmään saa myös interaktiivisen mindmapin. Tämä auttaa sua ymmärtämään, miten aiheet liittyy toisiinsa ja helpottaa hahmottamaan sun kurssin kokonaisrakennetta enemmän. Tulevaisuudessa tähän pystyy lisäämään omia tekstejä ja aiheita. Seuraavaksi katsotaan muistikortit. Eli kun painetaan täältä Luo muistikortteja, voimme taas valita kielen. Luodaan nämä suomeksi. Eli nyt kun mä painoin Luo, niin pitää odottaa pieni hetki, että meidän muistikortit muodostuu tästä. Kun meidän muistikortit on valmiita, niin niistä on käytössä 3 tilaa. Aloitetaan vakiotilasta. Täällä sä voit vapaasti selata kortteja, jotka sisältää näitä tärkeitä kysymyksiä. Sä voit klikata tai painaa space-painiketta kääntääksesi tämän kortin ja nähdäksesi sen vastauksen. Sitten siirrytään oppimistilaan. Täällä sä voit hyödyntää aktiivista muistamista. Oppimistilassa kortit etenevät tuntemattomista opeteltuihin ja hallittuihin. Korteissa on taas kysymys, jonka mä voin esimerkiksi käydä mun pään sisällä läpi. Kun mä taas klikkaan tätä korttia tai painan space-painiketta, niin mä voin nähdä tähän kysymykseen vastauksen. Sitten mä voin klikata, että tiesinkö mä tämän vastauksen vai enkö tiennyt. Kun nämä kaikki on käyty läpi, ne vastaukset, joihin merkkasin, että tiedän ne, siirtyy hallittuihin. Joten nämä kysymykset ilmestyy, kunnes kaikki tuntemattomat tai opetellut kysymykset on käyty läpi, tai kaikki vastaukset on hallussa. Tämä auttaa sinua keskittymään siihen, mitä et vielä osaa. Sitten on viimeisenä testitila.
Täällä sä voit tarkistaa sun osaamisesi nopeasti ja harjoitella. Tää ei lajittele ollenkaan sun kortteja vastaustesi perusteella. Sitten voidaan siirtyä harjoitukset-osioon. Täällä sä voit luoda harjoituskysymyksiä. Jos lataat esimerkkikokeen, räätälöimme kysymykset vastaamaan oikeaa koettasi. Voimme esimerkiksi luoda 20 kysymystä eri vaikeustasoilla, luodaan vaikka normaaleina. Saat vastauksistasi välitöntä palautetta ja selitykset, joten ymmärrät virheesi heti. Kun painoimme tuosta luo, pitää odottaa pieni hetki, niin sen jälkeen meille muodostuu mukautettu pistokoe. Jos huomaat heikkoja aihealueita, voit luoda kysymyksiä juuri niistä. Ja kaikki tämä on ainoastaan tämän ladatun tiedoston sisällä. Tällä hetkellä mä oon lisännyt tätä kurssia varten vain yhden tiedoston. Mutta täältä kun siirrymme tähän kurssin kokonaiskuvaan, jos näitä tiedostoja olisi enemmän, voisimme mennä yhteenvetoon ja painaa luo yhteenveto. Tämä tiivistää koko kurssin meille. Täältä voit simuloida kokonaisen kokeen. Voit taas valita esimerkkikokeen tiedostona ja räätälöidä siitä omiin tarpeisiin soveltuman. Voimme esimerkiksi valita tämän kokeen keston. Voimme valita kysymysten määrän, otetaan nyt 10 kysymystä. Ja voimme valita monivalinta tai avoimien kysymyksien väliltä, tai niiden määrän, jos haluaa kumpiakin. Tämä jäljittelee oikeaa koetilannetta, jotta voit harjoitella realistisissa olosuhteissa ja saada palautetta suoriutumisestasi välittömästi. Kun painamme tästä aloita koe, niin näemme taas tämän pienen pistokokeen. Seuraavaksi ratkaisija. Jos sinulla on esimerkiksi muita ongelmia koulutöihin liittyen, voit siirtyä tänne. Minä haluaisin esimerkiksi kysyä matematiikkaan liittyvän kysymyksen. Mikä on INX:n integraali? Kun painamme täältä oikealta nuolesta, niin pienen lataamisen jälkeen saamme tähän kysymykseen vaiheittaiset selitykset, lopullisen vastauksen sekä tarvittaessa lisäapua täältä alhaalta tekoälyopettajalta. Voit siis esittää jatkokysymyksiä mistä tahansa vaiheesta, jota et ymmärrä tästä vastauksesta. Keskittymisen tueksi mukana on myös Pomodoro-ajastin. Täältä sä voit valita 25 minuutin ajastimen ja opiskella sen 25 minuuttia. Sen jälkeen on aika pitää ansaittu tauko. Voit valita myös tauon pituuden, esimerkiksi 5 minuuttia. Tämä auttaa sua jaksottamaan opiskeluja kätevästi. Lisäksi käytössä on myös opiskeluputket, joka auttaa pitämään motivaatiota yllä, erityisesti niiden hankalien koeviikkojen aikana. Ask Maven tavoite on yksinkertainen. Yhdistää suunnittelu, ymmärtäminen, harjoittelu ja keskittyminen kaikki yhteen alustaan. Näin käytät vähemmän aikaa järjestelyyn ja enemmän aikaa itse oppimiseen. Rakennamme Ask Mavea Euroopassa ja Yhdysvalloissa vahvalla yksityisyyden suojan painotuksella. Tavoitteenamme on auttaa 10 miljoonaa opiskelijaa menestymään heidän koulutöissään. Katso biosta linkki alennuskoodiin ja kiitos, että harkitset Ask Mavea.